Miksi me ollaan päädytty Jobmealiin on se, että niinku heidän palvelun taso on erittäin hyvällä tasolla ja me halutaan tarjota meidän työntekijöille mahdollisimman hyvälaatuista palvelua ja sekä kahvia. Mun nimi on Martti Saukkonen ja mä toimin laatu- ja ympäristöpäällikkönä Auramo Oy:llä. Me tehdään Järvenpäässä paperilla-pihtejä sekä sellu- ja jätepallipihtejä, jotka räätälöidään asiakkaiden tarpeisiin ympäri maailmaa. Meillä on noin 80 henkeä töissä tässä firmassa ja noin 50 tuotannon puolella ja noin 30 toimiston puolella. Sanotaan näin, että meidän tuotanto on hyvin tämmöistä haastavaa meidän tuotannon työntekijöille, koska me tehdään massaräätälöintiä. Pitää huipputasolla se laatu ja sen takia tämmöinen niin kuin virkeys on pidettävä tietyllä tasolla. Ja se on hyvä, että meidän tuotannon porukalle on löytynyt semmoinen palvelu, mistä he tykkää. Meillä on täällä tuotannossa Finezan kahviautomaatit ja ne on ollut toimintavarmoja, mutta niin kuin myös poikkeuksellisen tyylikkäitä, mistä mä tykkään. Siinä oli, että se edellisen kahvin laatu ei ollut tuotannon työntekijät tyytyväisiä, eli me haluttiin tuoda tuotannon työntekijöille oikeanlaista laatua. Meitä toimihenkilöitä ei niinkään ajatella, meillekin tuli kuitenkin toimistopuolelle kanssa automaatteja, mutta se oli enemmänkin, että me halutaan tuotannon työntekijöille, että heillä on parasta laatua ja Jobmeal voitti meidän tuotannon työntekijät puolelle, että jokainen on kehunut tätä kahvia. Että varsinkin tässä tuotantoympäristössä kun työskennellään, niin helposti koneet likaantuu ja pölyä kertyy ja se on tärkeää, että koneet pidetään siistinä ja näin on Jobmealin puolesta onnistuttu myös pitämään ne koneet siistinä. Se on hyvä, että meidän tuotannon porukka nyt on löytänyt semmoisen kahvin, mistä ne oikeasti tykkää.